Veikkaus on saanut keskiviikkona sähköpostitse markkinointia koskevan kieltopäätöksen poliisiviranomaiselta. Olemme saamastamme päätöksestä hämmästyneitä ja yllättyneitä, varsinkin kun se koskettaa Loton ja Eurojackpotin tyyppisiä harmittomia pelejä. Veikkauksen yhteistyö viranomaisen kanssa on yleensä ollut sujuvaa ja asiallista. Veikkauksen käsitys Veikkauksen asiamiesmyyntipisteissä harjoittamasta markkinoinnista on se, että Veikkauksen harjoittama markkinointi on nykyisen arpajaislainsäädännön mukaista.